Tervehdys kaikille KymTVn katsojille. Mä oon Tiia Hautala ja meillä alkaa KymTVllä uusi ohjelmasarja, jossa käsitellään ja tutustutaan vähän tarkemmin erilaisiin loikka- ja kimmosuusharjoitteisiin. Ja kolmantena tämmöisenä kokonaisuutena tarkastellaan vähän, miten voi tehdä erilaisia variaatioita näitä aitahyppyjä. Et aitojen välit pitää vähän määritellä sen hyppääjän tason mukaan, mutta ne määräytyy myöskin vähän sen mukaan, mitä siinä harjoitetaan. Eli jos harjoitellaan tätä pohkeiden tämmöistä reaktiivista voimantuottoa, lähinnä pohkeiden voimaa, niin silloin kannattaa ottaa vähän lyhkäisemmät aitavälit ja pikkusen korkeammat aidat. Ja aitahypyssä myöskin kannattaa muistaa, että toi lantioasento, että ei lähde hirvittävän syviltä kulmilta ponnistamaan, vaan pyrkii olemaan vartalo suorassa, kun tulee maahan aidalta. Eli mitä paremmin tämä lantio on mukana tässä tekemisessä, niin se tehokkaampi on myöskin hyppy kokonaisuudessaan. Hyvin pysyy lantio ylhäällä ja ei ponnisteta sieltä alakulmilta. Ja tässä on merkille pantavaa tässä aitahypyssä vielä se, että se tapahtuu pohkeiden päkiöiden avulla. Eli päkiä ponnistus, jolloin pohkeita nilkat on siinä aika isossa osassa siinä hypyssä. Aitahyppyjä voi tietenkin tehdä kyllä myös niin sanotusti pysäyttämällä, eli tuommoisesta staattisesta liikkumattomasta asennosta, jos omassa lajissa korostuu lähinnä tämmöinen yksittäinen räjähtävä lantion ojennus, reisien ojennusvoima, niin niitä voi varioida myöskin sillä tavalla, että jättää sen vauhdin pois. Aitahypyt on erinomaisia harjoitteita, siinä tulee harjoiteltua myöskin pohkeiden ja nilkkojen iskusietokykyä. Jos et ole aikaisemmin hirveästi hyppinyt aitoja, niin välihypyllä voit aloittaa. Se on ihan lähestulkoon yhtä tehokasta. Tietenkin siinä vaiheessa, kun kimmosuus kehittyy, niin voit siirtyä hyppimään ilman välihyppyä. Tällä kerralla tutustuttiin siis näihin ylöspäin suuntautuviin, pääasiassa kahdella jalalla tapahtuviin hyppyihin. Ensi kerralla sitten tutustutaan vähän lähemmin yhdellä jalalla tapahtuviin hyppyihin sekä sellaisiin hyppelyihin, jotka menee selkeästi eteenpäin. Ne palvelee sitten lähestulkoon jokaista urheilulajia niin kuin nämäkin, mutta vielä erityisesti sellaisia, joissa juostaan.